Terve! Jos olet ensimmäistä kertaa eksynyt näihin videoihin, niin minun nimi on Asko ja tämä on Lököverkkaritalli. Ja tällä kertaa me jatketaan siitä, mihinkä viimeksi jäätiin tuon golfin purkamisen suhteen. Ja tarkoitus oli repiä tuo etuapurunko nyt pois tuolta. Ja minun mielestä se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy ottaa tuo koneekki pois sieltä, koska se kone on sen verran vahvasti tuettu tuohon etuapurunkoon. Mutta ennen kuin lähdetään niitä hommailemaan, niin käydään tuo viime kerralla purettu taka-apurunko pesäasemassa tuossa ulkona vähän painepesurilla, niin nähdään vähän paremmin, että missä kunnossa se on ja kuinka ruostassa se loppujen lopuksi on. Ja tiedetään sen jälkeen, että mitä sille pitää tehdä. Mutta ei siinä, lähdetään hommailemaan semmosia nyt sitten seuraavaksi. No niin, se on nyt pesty ja se on kuivanutkin siinä muutaman tunnin ja minä tässä välissä kävin hommaamassa ne uudet isommat pukit tuonne etupäähän ja samalla tuli ostettua sitten tuo jarrujen tai jarruputkien se päitten tekotyökalu, joten minä voin nyt sitten itse tehdä nämä jarruputkekki tänne sitten uusiksi, koska nämähän täytyy nyt sitten samalla uusia, nämä on niin ruosteessa kaikki. Mutta tosiaan tämä itse runko on sen verran ruosteessa, että se vaatii sen puhallutuksen vähintäänkin, ja minä epäilen, että minä haluaisin kenties pulverimaalata tai semmoisen maalin tähän, että se oikeasti kestää, niin se täytyy teettää sitten nyt jollakin ulkopuolisella melko varmasti. Mutta tosiaan tämä on kohtuuruosteessa, tämä on ihan tosi ruosteessa. Ainoat kohdat, missä ei ole ruostetta, on toisella puolella samassa kohtaa tämä ja tuo. Minä luulin, että tämä olisi ollut pelkkää likkaa, mutta kyllä se ruostetta näyttää olevan kaikki. Mutta ei siinä, lähdetään purkamaan tuota keulapäätä nyt sitten seuraavaksi. Te olette nähneet tämän varmaan 100 kertaa, mutta tehdään se silti uudestaan. Pannaan timelapsea päälle. No niin, kone on suht koht irti, sillä vielä muutama johto saattaa olla kiinni, mutta mikä mulla tuotti ongelmia oli tuo
kartaanin pois ottaminen, kun mulla on tämmönen 12 millin MTX, ei 12 millin, 12 kulmanen MTX hylsä, mikä on 10 millin, ja kartaani rättinivel on tämmöisillä 12 kulmaisilla pulteilla kiinni, niin tuo ei aivan sovi siihen, sitä piti pikkusen hioa Dremedillä. Se meni, jos sen hakkasin, mutta sitten se kuorii tästä, tämä on se ensimmäinen pultti, minkä minä hakkasin, niin se kuorii tuosta pikkusen tuota pintaa pois. Toki nämä nyt voi vaihtaa, mutta joka tapauksessa se ei mene sillä, että se niinku hulahtaa sinne, vaan se pitää oikeasti hakata. Nytkin se on vielä tiukka, mutta silti se ei enää riko tuota pintaa noista. Joka tapauksessa täällä on sellaiset niin neliön malliset tai suorakulman malliset kolot, niin minä niitä pikkusen pyöristin Remedin päällä, tämmöisellä kärkipäällä, niin sitten tuossa tuli sopiva hylsä. Minä olen tämän ostanut nimenomaan tuota varten, mutta nämä ei nyt ole aivan tehty sillä niin minun mieleen ainakaan nämä hylsät. Mutta ei siinä. Nyt varmaan voi alkaa ottaa jo tuota konetta pikkuhiljaa repimään sieltä pois. Täytyy käydä hakkeen 1 eurolava ja laittaa siihen renkaat alle ja saapi sen koneeseen päälle, niin sitä on helppo sitten siirrellä tuossa. Työvoitto, se on siellä. Minusta nyt on keulapalasenkin vielä tuohon eurolavan päälle, niin se on pois tästä ja tähän tulee nyt enää pitillaa. Mutta seuraavaksi tässä alkaa ottaa tuo etuapurunko pois ja sittenpä se olisi oikeastaan siinä. Oli kyllä, tämä on taas tätä yksin tekemistä, niin muutaman kerran mennäisi kaatua tuo moottorikin pata tuonne yli, mutta onneksi sain piettyä sen. Muutama hieno jälki on varmaan säärissä, mutta eipä sillä. Tämä on tätä yksin tekemistä. Mutta minä lähden nyt syömään ja varmaan sen jälkeen palailen tuon etuapurungon kimppuun sitten. Vihdoin viime 15 millin hylsä takaisin. Hyvin se on sillä kesti. Meni rikki tuo kiertovesipumppu tuosta, niin piti korvata sitä, kun ei ollut mitään muuta, niin laitoin sitten hylsä sitten. Siellä on semmoinen 13 millin hylsä, eikö tuo? No joo, hylsäkin ihan siihen käy. Noniin, nyt pitäisi olla kaikki. Nyt pitäisi olla kaikki pois.
No niin, etuapurunko on siinä ja se on nyt pois tuolta autosta. Mä kävin sitä tuossa jo pesäasemassa tuossa ulkona ja se näyttää siltä. Vielä pitää ottaa moottorin tuet ja hammastanko pois tuosta, niin sen jälkeen sen voi purkaa niin kokonaan ossiin. Mutta samalla kun kävin pesemässä, niin pesasin nuo etutolvakki. Nuo taitaa jäädä tuommoiseksi, mien tai niitä sen enempää alkaa pesemään, koska ne on vähän ajan päästä kuitenkin tuon näköiset sitten, kun sillä ajellaan tuossa. Ja tällä on tosiaan tarkoitus tulla ajamaan varmaan talvellakin, niin ei ole mitään merkitystä, että kuinka paskaset nuo on. Tietenkin hän on mukavampi laittaa paikalle sitten, kun kassa takaisin, jos ne olisi puhtaat, mutta ne saa olla. Se näyttää nyt siltä ja se jätetään siihen ja pikkusen pitää vielä lattiaa siivota ja varmaan pesaastakin tätä sitten jossakin vaiheessa, mutta pitää nyt purkaa tuosta kaikki nuo mahdolliset ylimääräiset jutut pois, että sen sitten sapi pestä ja laittaa ja varmaan ehkä hioakin. Mie en tiedä, että nyt katsoa, aika hyvä se maalisa se on, tuolla on yksi pikkuruostepaikka tuolla etutolpan tuolla päällä, että jos siihen maalia laittaisi, et en tiedä, että kannattaako tuota alkaa kokonaan maalaamaan tuota moottoritillaa vai mikä tuo nyt on, mutta kuitenkin. Paperia tässä on kyllä. Helvetti. No niin, moottori on nyt pois ja etuapurunko on pois. Nyt pääsee katsomaan tuota pohjaa ja mikä kävin tuolla vähän vilkuilemassakin jo. Ja ei se nyt ihan hirveän pahalta näytä, mutta kyllä sillä muutamia semmosia ruosteläikkiä on. En tiedä sitten, että onko ne läpi asti vai ei, mutta sen nyt näkee sitten, kun alkaa katsomaan ja poistaa tuota massaa niistä kohdista pois. Katsotaan sitten sitä ensi kerralla. Mie varmaan vielä otan seuraavalla kerralla tankin pois ja aletaan sitten katselemaan, että minkä näköinen tuo pohja tuolla on. Eli mie en nyt sinne jaksa alkaa ryömimään ja kuvailemaan, että mitä siellä näkyy. Täytyy samalla sitten purkaa nuo jarrulinjat ja muut pois sieltä, että saapii niittenkin tavallaan vierestä hiottua sitten. Tai käytyy ainakin katsoa, että miltä ne näyttää. Mutta ei siinä, tämä oli tämmöinen tällä kertaa ja katsotaan kuinka minä jaksan taas täällä tallissa sitten olla ja tuon auton kimpussa, niin kuinka äkkiä tulee sitten seuraavaa videota. Mutta ei siinä, tältä kertaa morjes!